Onko sulla hanskassa työelämän perustaidot? Oot ajoissa työpaikalla, ilmoitat sairastumisesta, suoritat sulle asetetut tehtävät kykyjes mukaan ja niin edelleen. Myös ravintola-alalla puhutaan paljon nuorten työelämätaitojen katoamisesta. Onko nuoriso pilalla vai olisiko syytä ehkä kouluttaa enemmänkin työnantajia ymmärtämään, että tämän päivän nuoret saattaa olla vähän erilaisella näkökulmalla liikenteessä? Tämä on Nuorten vuoro Talk Show. Mä oon Iida Hulkko, huippu-uimari ja yrittäjä. Ja tänään jutellaan kotipizzayrittäjä Julia Karan ja Kotipizza Groupin ihmisten ja kulttuurin johtaja Mirka Palmin kanssa siitä, että mitä perustaitoja pitäisi nuorella olla, kun hän menee ensimmäisiin työpaikkoihinsa. Tervetuloa Mirka ja Julia. Mirka, sulla on pitkä työura HR-puolen parissa ja Kotipizza Groupillakin 5 vuotta ollut töissä. Kerro vähän omasta työurastasi tähän mennessä. Olen valmistunut psykologiksi Tampereelta ja oikeastaan silloin jo heti niin kuin siirtynyt sitten niin HR-puolelle, että jotenkin kiinnostanut aina tämä ihmisen ja miten ihminen toimii työelämässä ja sitten nyt viimeiset vuodet erityisesti niin kuin kulttuuri ja se, että miten voidaan rakentaa sellaista kulttuuria, missä ihmiset pystyy niin kuin antaa parasta. No mites Julia, sulla on tosi pitkä ura jo tähän mennessäkin Kotipizzan puolelta ja lähes 9 vuotta, jos en ihan väärin tätä muista, niin kerro vähän, että miten sä oot päätynyt ravintola-alalle ja mikä sun historia on Kotipizza Groupilla? No sieltä mä oon Tampereelta itsekin lähtöisin, että tosiaan siellä aloittelin nuorena työntekijänä ensimmäisessä työpaikassa Kotipizzalla ja tässä lähes 9 vuotta myöhemmin istun yrittäjänä, että mulla tuossa huhtikuun alussa aukesi tuonne Turkuun Hirvensaloon nyt oma ensimmäinen Kotipizza. No se on varmasti, nyt eletään siis jännittäviä aikoja yrittäjän arkeen. Mennään hei suoraan tähän päivän teemaan, niin onko nuorten työelämätaidot hukassa? Mirka, mitä sanot? Kyllä mä sanoisin, että osittain kyllä. Joka johtuu ihan siitä, että et nuorten on ollut vaikeampi hankkia sitä työkokemusta. Tietysti korona on tehnyt oman tehtävänsä, että siinä oli aika pitkä aika. Kyllä. Jolloin niin kuin, varsinkaan nuoret ei päässyt niin kuin työelämään maistelemaan, mutta myös sitä ennen. Julia, koetko samaa, että on niin kuin tietynlaisia haasteita ehkä kyllä, nuorilla, kyllä, komppaan, että en mä nyt sano, että on ihan puutteelliset, mutta on haastavaa, että työpaikalla meidän tarvii vaan enemmän sitten kouluttaa niitä nuoria työelämään. Nimenomaan ehkä huomioida sitä kokemuksen puutetta, mistä Mirkakin puhui. Ja tietysti ehkä näitä uusia pinnalla olevia asioita on nämä mielenterveysasiat, mitkä kyllä enemmän ja enemmän otetaan ehkä huomioon myös siinä työelämässä ja siinä ehkä arjen stressaavuudessa, mikä tietysti kuormittaa ei pelkästään nuoria, mutta myös aikuisia. Niin minkälaisia haasteita te koette, että työnantajat joutuu kohtaamaan, kun ne palkkaa nuoria työelämään? No kyllä me nähdään tällä hetkellä niin kuin aika paljon tietyllä lailla sitä, mistä puhutaankin paljon julkisuudessa, niin kuin kasvaneista nuorten mielenterveysongelmista tai haasteista. Ja sellaisesta niin kuin ihan yleisen elämän hallinnan niin kuin puuttumisesta, joka on tietysti niin kuin tietyllä lailla ajan tuote, mutta se selkeästi asettaa niin kuin työnantajille haasteita, kun ajatellaan, että nuoret astuu työelämään. Sitten on ihan sellaiset yleiset työelämätaidot, niitä puuttuu, koska nuorilla ei ollut mahdollisuutta hankkia sitä työkokemusta aikaisemmassa vaiheessa. Kyllä. Miten Julia, oletko samaa mieltä? Kyllä, kyllä. Mä komppaan ihan täysin Mirkaa ja siihen voi vielä lisätä sen, että nuoret on ollut nyt kotona paljon etäkoulussa ja se töihin lähteminen ja töihin hakeminen on varmasti heille haastavaa. Koetteko te, että nuorilla on odotukset työnantajia kohtaan muuttunut myös tässä sitten joko kokemattomuuden puutteessa tai niin kuin muista syistä? Viittaan just siihen, mitä aikaisemmin sanoin, että se ei ole välttämättä pelkästään niin kuin nuorten arvojen muuttuminen, vaan niin kuin yleisesti, että me eletään sellaisesta maailmasta, että se arvomaailma on erilainen kuin siihen aikaan, kun ehkä valtaosa nykyisistä työnantajista niin kuin siirtyi itse työelämään. Että se työn merkitys itsessään on niin kuin muuttunut ja mitä siltä odotetaan. Varmasti arvomaailma on muuttunut. Itsellä on se käsitys, että se yhteisöllisyys ja varsinkin se työyhteisö on tosi
tosi iso niin kuin prioriteetti myös siinä työpaikan hakemisessa ja sitä, mitä tulevaisuudeltaan haluaa, niin miten te koette, että onko niin kuin nuoriso antanut viitteitä siitä, että ehkä enemmänkin työn ohella se yhteisöllisyys olisi se merkittävämpi tekijä? Joo. Me itse asiassa tehtiin viime vuonna tällainen Signi työntekijäymmärryskysely, jossa kysyttiin meidän kotipizza ravintola työntekijöiltä, että mitä he niin kuin pitää työpaikassa tärkeänä, mitkä on heille niitä merkityksellisiä asioita. Ja siellä jos ajatellaan niin kuin nuorta kohderyhmää suunnilleen 20 molemmin puolin, niin, siellä ihan selkeä ykkönen oli se, että suurin osa ihmisistä siitä ryhmästä niin kuin valitsi sen niin kuin työyhteisön, sen yhteishengen niin kuin heille kaikista tärkeimmäksi jutuksi. Miten te koette, että heijastuuko tämä työyhteisön positiivinen puoli myös sitten sinne työn jälkeen, varsinkin nuorilla, että jos he pystyvät motivoimaan nimenomaan sen ympäristön kautta sitä, vaikka olisi ehkä epämukavia työtehtäviä tai muuta, niin pääseekö he tavallaan yli sen yhteisön avulla näistä ongelmista? Kyllä, mä uskon, että itsekin on tehnyt tosi paljon kiireisiä päiviä ja on ollut raskasta, mutta kun on se hyvä työilmapiiri siellä työpaikalla, niin sitten kun ovi menee kiinni ja kiitetään päivästä ja tsempataan, että hei, hyvin jaksoitte, niin kyllä ne siinä lähtee hymyissä mielin kotiin ja tulee ihan kiltisti takaisin töihin. Että niin kuin, kyllä se niin kuin työnantajan ja se ylipäätään se yhteisö, että hei, me oikeasti tehtiin tämä, niin se on niille kyllä ollut tosi tärkeä. Ja kyllä, ja tietysti tsempaava. Se tietynlainen työperheen tai joukkuetyyppinen ajattelu varmasti edistää myös sitä jaksamista, myös niin kuin sanoit, työnantajilla ja työntekijöillä myös. Työntekijöitä on erilaisia, ja varsinkin nuorista mä oon huomannut sen, että ne rupeaa ehkä enemmän tänä päivänä olemaan sellainen, että minä tiedän, mitä minulle kuuluu, ja niin kuin, ehkä enemmän ne omat oikeudet kuin ne vastuut tulee niin kuin nuorilla. Vaikuttaako tämä jollain tavalla, miten sä työnantajana sitten motivoit tällaisia työntekijöitä, jotka on niin kuin hyvinkin tietoisia sitä omasta oikeuksista ja tietyllä tapaa myös velvollisuuksista, mutta yleisesti niin kuin sitä tilastaan työyhteisössä? No se on meidän työnantajien tehtävä periaatteessa. No ei me nyt kasvateta enää niitä nuoria, mutta se on, ne tulee ravintola-alalle monille, se on ensimmäinen työpaikka, niin siinä mielessä me työnantajat kyllä niin kuin kasvatetaan niitä ihmisiä siihen työelämään. Että vaikka se nyt on ravintola-ala ja sinne on helppo tulla ja sieltä on helppo lähteä, niin se on meille se niin kuin ensimmäinen ja niille nuorille se, että se on meidän tehtävä kyllä kouluttaa niitä siihen. Ehdottomasti. Ja ehkä tuossa on just tietyllä lailla se, että sit kun sitä työelämätaitoa ei ole, se asettaa just niin kuin työnantajille enemmän sitä painetta siihen esimerkiksi perehdytykseen, että sä et voi heittää niin kuin työntekijää suoraan siihen, niin kuin, että syvään päähän niin, vaan tosta noin alas niin, tekee. Että tietyllä lailla niin kuin me ehkä työnantajien pitää niin kuin miettiä niitä omia tapoja tehdä hommia enemmän vastaamaan sitä, niin kuin, millä valmiuksilla nuoret tulee tällä hetkellä töihin. Sitten toisaalta, että onko siinä järkeä, että me taivastellaan sitä, että ai kauhea, kun nuoriso on pilalla, ne ei osaa mitään. Että kyllä mä niin kuin jotenkin näen, että meidän työnantajienkin pitää niin kuin pyrkiä muuttamaan niitä meidän omia prosesseja ja omia käytäntöjä. Että kun se on vaan niin kuin se vanha ravintola-alan Gordon Ramsay-tyyppinen huutaminen, niin se ei ole enää vaan tätä päivää. Kyllä. Ja siihen meidän pitää niin kuin tottua. Mutta se ei ole mun mielestä siis tätä päivää suhteessa myöskään vanhempiin työntekijöihin, että jälleen kerran niin kuin se ei ole tätä päivää. Niin, eli kyse on niin kuin selkeästä kulttuurin muutoksesta myös ravintola-alan sisällä, kyllä, joka tietysti vaatii omia toimia niin työnantajien kuin sitten tulevien työntekijöiden kannalta. Mm. Urheilijana itselle on tärkeää tietää, että minkä takia tehdään asioita ja just mikä on näin se isompi kuva siinä, että pelkästään niiden yksittäisten, oli se sitten työtehtävien tai harjoitusten tai muuten, että mikä on niin kuin, mitkä on niitä ehkä pieniä tavoitteita ja mikä on sitten se isompi tavoite ja isompi kuva siellä takana, niin pystyn hyvin kyllä samaistumaan tuohon, mitä Mirka itsekin sanoit. Joo. Ja sitten se on hauska, kun joskus niin kun käydään sitä keskustelua, että ei tätä tarvitse käydä jonkun henkilön kanssa perehdytyksessä läpi, kun ei tämä koske sen työtehtävää. Sitten on vähän silleen, että niin kuin, mikä se ajatus siellä taustalla niin, kyllä on. Ja varsinkin, jos kun osalla nuorista on tosi paljon sitä intoa ja he haluaa tietää ja he on niin kuin intohimoisia siihen
omaan kehittymiseen ja siihen, että miten pystyy niin kuin kasvaa sekä ihmisenä että tietysti työntekijänä siinä arjessa, niin mun mielestä olisi ehdottoman tärkeää, että tollaisiin kysymyksiin vastataan ja niistä keskustellaan. Ja totta kai se vaatii ehkä enemmän resursseja sitten myös työnantajalta, mutta ehkä se ymmärrys on, niin kuin, mikä on tässä noussut se tärkein. Viimeisenä kysymyksenä tässä on ehkä se, että miten nuoren pitäisi valmistautua ensimmäisiin työpaikkoihin? Mitkä olisi niin kuin niitä neuvoja, mitä te suosittelisitte nuorille? No kyllä mä sanoisin, että kun nuori hakee töitä, niin hakee semmoiseen paikkaan, mikä oikeasti kiinnostaa. Perehtyy siihen työhön, mitä se on hakemassa, koska tällä hetkelläkin nuoret vaan hakee jonnekin, kun on pakko tai niin kuin näin, niin hakee ahkerasti ja oma-aloitteisesti, niin se näyttäytyy työnantajalle niin kuin todella hyvänä. Kyllä, harvoinhan sitä työtä tullaan kotiin tarjoamaan. Nimenomaan. Se vaatii sitä. Vähän ehkä TikTokin kautta voidaan mennä sellainen, niin, hei, kyllä. On töitä, mutta se just ei kukaan hae. Mutta nykyään työnantajilla on paljon eri kanavia, missä nimenomaan näitä nuoria pystyy tavoittamaan, että ehkä semmoinen perinteinen työnhaku on myös muuttunut tässä vuosien niin kuin varrella. Ainakin itse huomaan, että onneksi sosiaalinen media on saanut isoa roolia koko työnhakuprosessissa, mutta mitä sanoisit Mirka tuohon, neuvoja nuorille? No ehkä se on just toi, että tietyllä niin kuin tutustuu erilaisiin aloihin, ja mä ehkä niin kuin ajattelen sille niin kuin ei pelkästään nuoren kannalta, mutta kyllä mä niin kuin katson, että se on myös meidän koulujen tehtävä siinä vaiheessa, kun sä oot tietyn ikäinen, kyllä. Sä et välttämättä saa kesätöitä, niin sit olisi hyvä, että me pystyttäisiin jossain kouluissa niin kuin valmentamaan meidän nuoria. Kyllä. Siihen, että mitkä on niitä yhteisiä tietynlaisia niin kuin työelämän pelisääntöjä. Ja kyllä mä katson, että sitten meidän myös yhteiskunnan pitäisi pystyä tukemaan nuorisoa tässä suhteessa. Ehdottomasti, koska kyllä muistan ainakin omasta työurastani, mitä on tullut nuorempana kesätöitäkin tehtyä, niin ne on monessa kaupungissa hyvinkin kiven alla. Ja se on niin kuin valitettavaa, että tästä intoa monella tietysti löytyy, mutta paikkoja ei vaan valitettavasti riitä kaikille, että ehkä nimenomaan mitä Mirka sanoi, että se yhteiskunnallinen tuki siihen valmentautumiseen ja siihen tulevan työelämän kasvuun ja siihen kehittämiseen niin, olisi kyllä tärkeää saada kyllä. Nuorille. Joo, ja ihan se, että miten haetaan töitä, että et sekin on nykyään niin kuin nuorisolle aika osalle voi olla vierasta. Hei, kiitos paljon Mirka ja Julia tästä tosi mielenkiintoisesta ja herkullisesta keskustelusta näiden nuorten työelämätaitojen puitteissa. Kiitos. Kuten tästäkin keskustelusta huomattiin, nuoriso ei ole pilalla, työnantajatkaan ei ole pilalla, mutta maailma on muuttunut ja se vaatii jokaiselta mukautumista.